Seuraava nauhoitus on otettu helmikuun 18. päivänä 1958. Mummu ja vaari sekä Forstunin pappa ovat meillä kylässä. He ovat juuri olleet kylpemässä saunassamme ja tässä kuulemme nyt katkelman heidän keskustelustaan. Se on kuule joku sattunut Haalanissa kahvilaudun. Tää on aika hyvä mutkikka. Tää on ihan toisessa sanassa. Kuinka vanha pappa nyt taas onkaan? Se on justiin puoli vuotta yli 91. Elokuun 15. päivänä täytyy 91, nyt on elokuussa mennyt taas 6 kuukautta. Jaa, niin taitaa olla jo puolisen vuotta. Niin, joo. Se on 91,5 juu. No niitä puoli vuotta ei ruveta, mutta se on koko vuosia vaan. Mutta kuitenkin näin puhuttu, niin se on. Joo. Jos elän vielä tänä kesänä elokuussa, niin silloin se on taas 1 vuosi lisää. Täytyy usein sanoa, jos elää niin kauan, kun ei sitä tiedä. Nuoremmatkaan, koska on meillä, mutta minulla nyt vallankin voi olla, että tulee. Joo, muutamia otetaan hyvin äkkiä pois. Unesta on jokukin otettu pois aivan nukkuvaisena. Minun äiti nukkui, niin sillä oli keuhkotauti. Aamulla vaan oli kylmänä. Ja tämä Saana ja Nurminen, hänen isä kuoli kanssa terveenä. Illalla pani nukkumaan, aamulla oli kylmänä. Nurminen. No joo, minä muistan hänestä. No niin vain. No, mutta onhan pappa sentään niin virkeässä ja terveessä kunnossa vielä. No. Ei saunakaan läsitä tuonne mitään. Eipä niin ole. On kyllä se vaan, että kun minä olen muuta lukenut läsittää ja voimat on kovasti mennyt, mutta kun minulla ei ole mitään ruumiin kipuja, että kankeutta ei ole vähäkään, se on jäsenettiin Norjassa, vaikka on voimattomuus. Niin se on minulla mukavaa nauttinen vanhuuden päivinä, kun minä virtaa olla omia lasten luona, joilla on kristillisyys. Ne hoitaa niin suurella huolella sitten, että minun täytyy sanoa niin kuin Daavid, että Herra, kun minulla on sinua, niin ei minulla mitään puuttu. Niin. Aivan. Ja kun Jumala on vahvistanut uskon, että syntisenä jaksaa uskoa, että henki kelpaa Jumalalle. Meillä on odotettavissa, veljet ja sisaret, rakkaat, iankaikkinen ilo tämän elämän perässä. Täällä Jeesus sanoi meille niin, että ilotkaat ja riemutkaat. Sanoi, että teidän palkkani on suuri taivassa. Sanoi palkkani, joo. Kun me pääsemme pois tästä kuoleman ruumista. Joten että me kuulumme Jumalan perheväksi siihen ja kaikki suuret. Niin paljon kuin meidän lunastus on maksanut itse Jumalalle. Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailmassa, olemme se sovitettu maailmassa. Kun hän paljon sai kärsi ruumiin ja sielun vaivoja, aivan meidän tähden. Hän ruoskittiin sitten Pilatus antoi ruoskita hänen ensin. Luuli, että se olisi kansalle riittänyt. Hän toi sen sitten kansan edessä ja sanoi, katso ihmistä. Se oli tietysti luut näkyvässä selässä. Kansa huusi vaan yksin oli. Hän täytyy nähdä sitten niin vaikean kuoleman. Yltti tarhassa hän oli ruumiin ja sielun kanssa kadotuksen vaivassa. Veri tuli hänen ruumiin hykelevestä ulos, oli niin suuresti minä. Niin se vain on. Ja kanssa osasi vihata hänet. Kun hän oli naulojen varassa tuossa riippumaasta ylös, hän sanoi, minun janosta, sanoi hän.
Juu, ne oli valmis, niillä oli järjestänyt jo etikko, jos se tuli sapelen sekoittaa. Joku sanoi, kun hän maistoi sen, niin ei hän tahtonut sitten juoda. Niin. No näin se vaan on nämä asiat. Niin paljon ihmisiä meidän ympärillä, jolla ei ole tämä onnea annettu, että ne olisi valittu. Joo. Kaikilla on kuolematon henki rinnassa. Joo. Se on tosi suuri asia tämä meille. Minä nuorena ei ole tuntenut Jumalaa, niin olen ollut suruttamat vanhemmat ja olen ollut niin ahkera sitten maailmassa olla. Jumala herätti minut sitten. Täällä Helsingissä oli silloin, kun sai herätä. Minä sain sitten vapaa matka Savonmaalle Varkauden tehtävä, silloin rakennettiin suuri laiva. Tehtiin hytit ja seinät kiilotettiin niin kuin puustetta kiilosta huonekaluja. Minä sain vapaa matka sinne ja olen laivalla. Siellä minä sain usko sitten. Oli suunnilleen 8 vuotta ennen kuin ensimmäinen lähetys tuli Suomeen. Milloin se on voinut olla? Milloin se ensimmäinen lähetys tuli? 1902? Joo. Tällä vuotta kuin se on? Joo. Se oli 1894. Niin, Joo, se oli 1894, kun minä sain kristillisyytausta. No niin, se on kulunut. Nyt on minulle mennyt uskoon ollut vähän yli 63 vuotta. Joo. Minulla on ollut 16 lasta, mutta itse on otettu pois nuorena. 15 on vielä elämässä. Joo. Paljon sitä lastenlapsia on? Joo, lastenlapsia on vissiin noin 92 aina. Mutta lastenlapsia en tiedä, mikä on lastenlapsia, niin paljon nuoria on naimisissa. Ja se oli 1,5 vuotta sitten, niin se oli 92. Joku vaimo sanoi, että yksi on pian tulossa ja nyt siitä on 1,5 vuoden aikana hyvin paljon lisääntynyt. Joo. Yli 200 taitaa olla. Kyllä se on yli 200 vähän joo, on vähän juuri. No kyllä niin, onhan se harvinaista tämä, mutta se nyt vaan on maalissa, mutta on se sittenkin jotain. Joo. Kyllä niin. Joo. Joo, joo. Ja sitten vaan tuli sieltä Tampereelle ja sieltä Lahteen ja Lahdesta Helsinkiin. Varkaudesta Tampereelle, eikö niin? Varkaudesta Helsinkiin. Ai Helsinkiin, jaha. Täällä oli. Ja sitten puhumme Iidan kanssa. Me vaimo, hänen vanhemmat oli Tampereella. Että lähdette Tampereelle. Että jos hänen vanhemmat tekisi parannusta, mutta niin ei ollut kai valittu. Me menimme sinne. Ja siellä me olimme sitten silloin, kun ensimmäinen lähetys tuli Tampereella. Ja ne oli minun luona sisällä. Kuosen väki, joka oli siellä ennen siellä Lapissa, ja minä sanoin, kun ne meni sille Marille, että hän kirjoittaisi nimellä hänen kristillisyys on Lapissa. Ja hän kirjoitti. Minä olen kuullut, että Panulalla on pari kirjeistä vielä jäljellä. Kulosen Mari on kirjoittanut Lapissa ennen kuin
ensimmäinen lähetys. Oliko se mitä alkuperäisenä vai kopiointi? Alkuperäisenä. Joo. Ja se oli Aster-Kristi ja Samuel Leppäselle ensimmäisen sitten, kun Kulosen väki tuli pois sieltä, ne teki meillä tulla pois ja niillä oli köyhyys sen verran. Minä puhun Kulosen veljenpojalle, Koskinen-niminen. Hän ei ollut uskomassa, mutta hän antoi minulle niin paljon rahaa, muutama 100 markkaa, että minä lähdettiin Kulosen väliin ja ne pääsi pois. Ja minä ostin itse mielellä sisään minulla ei ole oma talo, oli vuokrattu huone, mutta oli tila. Ja siinä oli sitten tämä Kulosen Mari, oli kovin puhelias, hän puhui Lapin kristillisyydestä. Joka ilta sitten kokoontuu yksinkertaisia kristittyjä sinne meillä sitten ja siellä oli välissä aamupuoli yötä siellä, kun Mari puhui Lapin kristillisyydestä. Yksi tamperelainen, minä en muista, että nimi kysyi minulta Kaarin keskellä, sanoi, että mitäs ne Kulosen vekki siellä Lapissa on tuollakaan. Se oli niin uutta soittia. Katsokaa, silloin oli ne, joka nyt kutsui itse vanholisiksi, oli yhdessä meidän kanssa silloin kaikki. Joo. No niin on vuodet mennä joo ja ne saanut silloin. Kallisti tuntui se juuri, kun ensimmäisesti saa. Tässähän oli lehdessä yksi päivä Leppäkin ja Raattamassa. Joo, se vähän kumman muistakin, mutta vähän muuta muistakin puhuttiin siinä. Mutta joo, ne oli muistakin herätysliikkeet. Niin on Leppäkin ja Raattaman kuvassa. Mutta se oli vähän kummasti kirjoitettu, että ei olisi ollut oikein kirkonmiehen kirjoittanut. Minusta se oli aika vähän niin kuin halveksivasti kaikista herätysliikkeet. Kaivaa. Ei tullut luettua niin tarkkaan. Leikkasin sen pois kyllä. Ei se ollut sen arvona kyllä, ei siinä ollut mitään asiaa. Niin. No juu, heidän arvostelut täytyy olla sellaiset, kun heidän sydämet on. Ai semmoista. Joo. Minä muistan, kun sitten kun toiset vanhemmat tuli sitten, kun ne tuli Lahden kautta ja ne toi Milenin mukana ja Juho Ahosen. Ja ennen kuin ne meni pois, ne sanoi minulle kahden keskellä ja sanoi, että tämä on Mileni. Ja kutsuttiin silloin Varjolaan. Ja sitten sanoi ja Juho Ahonen sanoi, että minulle, että pitäkää niistä kiinni. Sanoi, että sitä toista ei vielä niin hyvin tunte, mutta tämä Milenen kuitenkin tunne hyvin, mutta tästä pitää niitä molemmista kiinni. Ai se alku. Oh. Kyllä se vaan on kallis, kun Jumala on valinnut meitä, katsokaa. Kun enää tautta keltä kuolema ollenkaan, jatkaa kiinni, mä jatkan uutta. Joo. Muuten tänä vuonna lähetysmaassa Itä-Norjaa. Toukokuussa 15 millä vaiheella sortilla. Eikö olla kohta Suomessa olla vuodessa? No, niin luulisin, että se sen jälkeen rupeaa tulemaan. Niin, jos ne pidä taas yhden vuoden väliä siinä, kun se on tapana pitää. Niin. Koska se täällä olikaan vielä? Oliko se 1953? 5 vuotta sitten jo niin. Joo, on. Onko ne sitten ollut joka vuosi sen jälkeen eri paikoissa aina? Entä milloin? No ei ne ole sellainen ihan joka vuosi. No ei näin tee joka vuosi. Ei nyt tee joka vuosi matkoja. Korkeata aikaa toinen prosessi. Olisi se Voi olla mukava. 2 vuottakin kotona väliin. Se mukava, jos minä vielä eläs, että sais kuulla heidän äänen.
Ei näe itseään, mutta ei kyllä väliin tietysti, koska itse ottaa pois, niin tahdon olla kuulijainen kaikista neuvoista. Niin. Mitäs siellä nykyään on semmoisia näitä, jotka pystyy vastustamaan kysymyksiä? No kyllä ne, jotka on olleet kaikki ovat olleet. Tämä William Eriksson, se on hotelin taulaikaa olla. Se on vaikea matkalla hoitaa. Niin se voi olla, mutta eipä se nytkin mene mitään asiaa, niin se voi olla mahdollista tämmöisiä. Sehän jo käynyt on. On se käynyt, on se 2 kertaa. Yhden kerran pidettiin Amerikanan kirkossa kokouksia ja toisen kerran kun olivat täällä, niin pidettiin Johaneksen kokouksia. Olisikohan tämä silloin lamalla? Joo, niinpä oli, mutta on täytynyt toinen kerran. Silloin kun Amerikanan kirkossa oli silloin paikalla. Joo, se on silloin jo ulkoa kirjoitettu, että vanhimmat, jotka hyvin hallitsevat, tuletitte 2-kertaisesta kunniasta. Joo, aivan. No niin vaan, apostoli sanoi, että tämä aika on niin lyhyt, kun hän vertaili sitä iankaikkisuutta. Sanoi, että se on niin kuin ei mitään, eli niin kuin kännen levy, missä me elämme iankaikkisuutta suhteen, kun ei me koskaan kuole sitten kirjoitettu, että kuulemme Jumalan perheväksen siellä meidän henkellä. Mutta noista matkoista vielä, jos olisi ollut 53 edellinen kerta, niin silloin mä olin matkalla. Ja silloin on tullut Eriksson ja kuka? Ja Gunnar Jönsson. No Jönsson oli ainakin edellisellä kerralla, joo, oli molemmat samat. Ai jaha, ja se oli sitten vuonna 46 tai 7. Koska silloin minäkin matkustin Mikkelin kokouksiin ja se ensimmäinen kerta. Onko se ollut 3 kertaa toki? 2 kertaa. Ja niin, no sitten tämä oli juuri 46 ja 47. Se oli heti sotien jälkeen. Oliko Iisakson silloin mukaan? Ensimmäisellä kerralla oli Iisakson mukaan. Ehkäpä se oli, mutta Jönsson oli ainakin. Jönsson ei ollut ennen käynyt tuolla. Koska näin tullut sitä aikana. Ehkäpä oli Iisakson ja Jönsson, mutta olisiko siinä ollut 3 kertaa? Eriksson oli kanssa. Mulla ei se jäänyt mieleen. Eriksson ja Jönsson olivat molemmat ja Iisakson oli niin kuin ennen käynnissä täällä. Joo, koska mä olin Mikkelin kokouksessa ja nyt olin Lappien vielä ja mulla oli kesäloma. Jaa. Kyllä olemme onnelliset elämässä ja kuolemassa, joo. Kun me ei tahtu pelkää kuolema ollenkaan, me saamme olla hyvässä tulossa. Jumala sanoi sanansa, että minä ikänä sinua hylkäilen yön annan.